Pari ajatusta veneen kiinnittämiseen liittyen. Tässä me nähdään vene, mikä on palautunut retkeltä ja saattaa näyttää siltä, että köydet on ihan mallikelpoisesti laitettu. Mutta se on tosi tärkeää laittaa köydet kiinni aina sillä tavalla, kuin olisi tulossa myrsky tai kova keli. Eli me ei voida tietää, mikä keli on huomenna. Tänään näyttää, että vene on ihan ok hyvin, pysyy paikallaan, köydet ei irtoa. Mutta tässä pari vinkkiä, miten voidaan varmistaa se, että se vene tulee olemaan hyvin kiinni myös, jos tuuli yltyy. Eli nyt me nähdään tästä heti alussa, että tämä veneen keula, kun mä vedän laituria kohti, niin takaköysi on liian löysällä, koska tämä veneen keula yltää laiturin asti. Näin ei pitäisi käydä. Eli takaköysi on liian löysällä. Ja tästä nähdään myöskin, miten knaapisolmua ei tule tehdä. Eli tässä nähdään tarpeettomia kierroksia ja tässä ei oikeastaan ole yhtä ainutta solmua. Eli kun lähdetään kiristämään takaköyttä, niin otetaan aika napakka ote köydestä. Laitetaan se vastapuolelta knaapin ympäri. Hyvä kiristys. Ei mitenkään liian kireelle, mutta semmonen napakka kiristys tehdään sitten kiristämisen jälkeen knaapisolmu. Oikeaoppinen knaapisolmu. On muutama tapa tehdä se, mutta tärkeintä on, että siihen tulee se viimeinen varmistus, että se ei sitten lähde aukenemaan. Että solmu on oikein. Ja nyt takaköysi on aika hyvällä kireydellä. Se voidaan vielä tarkistaa tuossa, kun lähdetään katsomaan keulaan. Eli äsken nähtiin, että se köysi oli niin löysällä, että se keula osui laiturin, kun vedettiin siitä. Kokeillaanpa uudestaan. Otan kiinni. Ei tuu sieltä enää. Eli vene on nyt takaa oikein tukevasti kiinni. Niin nyt pitää tarkistaa, että veneen keulaköydet on myöskin laitettu hyvin. Ja me nähdään tässä vaiheessa heti, että toi veneen keulaköysi on liian löysällä. Eli mitä se tekee? Se aiheuttaa semmoisen tilanteen, että jos tuuli yltyy tai tulee sivutuuli tai tulee aallokkoa, niin vene saattaa tehdä tämmöistä sivuttaisliikettä, jolloin se pääsee hakkaamaan, se pääsee kuormittamaan köysiä, jolloin on vaara, että köydet menee jopa poikki, jos on kova tuuli. Tai vene pääsee osumaan muihin veneisiin tai sitten laiturirakenteisiin. Miten tämän pystyy aika helposti estämään, on se, että jokaisen varauksen päätteeksi on hyvä tarkistaa kaikki köydet, että ne on varmasti hyvin kiinni. Eli tää oli liian löysällä, mä otan vähän kireemmälle. Eli kun lähdetään kiinnittämään köyttä, niin muistetaan aina ottaa se köysi knaapin vastapuolelta. Eli kun veto tulee nyt täältä, niin ei oteta tästä tänne, vaan tästä vastapuolelta. Saadaan kitkalukko tähän ja sitten lähdetään tekemään se knaapisolmu. Hyvin yksinkertainen ja pitävä. Sitten vielä köysi nätisti tänne. Siististi, niin mukava tulla seuraavalle. Jos tulee liian kireelle, voi vähän löystää. Tehdään tää samalla tavalla uudestaan. Täältäkin ei tarvitse mitenkään hampaa tirveessä kiristää, mutta nätisti saadaan köydet pysymään tässä ja lopuksi toki vielä köydet sitten nätisti laatikoihin. Nyt voidaan tehdä lopputarkastus. Näyttää, että vene on aika hyvin. Ei pääse enää kauheasti liikkumaan tässä, vaikka tulisi kovempikin tuuli. Ei osu laitoihin, ei osu keularantaan. Veneen voi jättää nyt hyvillä mieli.